Mun veli oli äsken laittanut viestiä, että Matti Nykänen oli kiivennyt korkeampaan hyppytorniin. Tietenkin sit mä heti ajattelin pahinta ja vaikka se piti, että Matti oli nyt menehtynyt. Ja tästä nyt tämmönen kannustusvideo aihe kumminkin, että elämä on häilyväistä ja ei ikinä kuinka kauan se kestää. Niin eletä sitä oikeesti, ei olla vaan. Ja eletä sellaista elämää, mitä meitä on tarkoitettu elämään. Just se, miksi meidät on tänne luotu. Tehdään just niitä asioita, mitä nyt voidaan tehdä, ennen kuin se on liian myöhäistä. Vielä kun se on mahdollista. Mä haastan ihan jokaisen. Rupeat tekemään nyt jotain sellaista. Jos sä haluat sanoa sun rakkaalle jotain, sano. Jos sä haluat tehdä sun lapsiesi tai vanhempiesi kanssa jotain, tee. Jos sä haluat toteuttaa jotain, jos sä haluat jättää itse perintön tänne. Jos sä haluat nauttia elämästä, tee se just nyt. Aloita se heti. Elämä on niinku tää lumisade. Kato jokaista yksittäistä lumihiutale. Sulla on milloin tahansa. Anna se lentää. Anna sun elämässä lentää aivan täysillä. Tee siitä niin upeeta ja hienoa kuin ikinä voi olla. Niin kuin mäki hyppää niin pitkälle. Anna liitävä aivan loppuun asti.